Terveeks! Täällä Koivuklubilla jälleen. Yritän soitella ihmisille musiikkia ja... Eihän täällä taaskaan perinteisesti ole tälleen alkuillasta oikein ketään niinku, niin ajattelin esitellä tuota soitinta, josta on niin monesti maininnut, että sitä raahailen mukana, niin että näette vähän, että mistä siinäkin on sitten kysymys. Ja... No niin, elikkä tämän näköinen vermehdys. Denonin HD 2500 MP3 soitin kahdella erinäköisellä vehkeellä. Elikkä siellä on kaikki ihan perustoiminnot, sieltä löytyy play-tue. Sitten tossa on tämmönen scratch-kiekko, otetaan se itse asiassa pois scratch, sieltä laitetaan nää dog-moodille. Se helpottaa vähän. Mutta se mikä tässä on ihan nerokkain juttu on se, että kun tää toimii MP3-sillä ja lukee niitä täkitietoja, niin mulla on tässä näppis. Niinku kiinni tässä vehkeessä. Katsotaan, jos tosta saisi kuvaa tosta. Saa. Elikkä siellä näkyy niinku toi, millä parametrilla tästä pystyy hakemaan. Elikkä siellä on artisti, albumi. No mulla ei missään biisissä albumin nimeen silleen väliä. Sit tossa on biisin nimi, genre, vuosi, TPM, tiedoston nimi, kansio ja tällaiset näin. Niin. Niin se, että mikä tässä on tää näppäimistelmä syvä, laitaa tosta noin artisti. Sit vaikka David. Ja enteriä, niin bounce. Sieltä pamahtaa David Guetta ja David Kane. Elikkä siis tää niinku hakeminen on näin nopeeta tällä nykyään. Sitten katsotaan vaikka biisin nimen mukaan tosta, no otetaan vaikka Stereolaar. Ste, niin sieltä tulee. Tää on niinku, tää on todella hyvä systeemi. Sitten tossa on sisäänrakennettuna muutama kappale efektejä. Tuolla on hetkinen niinku tommonen ekoluuppitoiminto, sitten flangeri ja sitten filtteri. Mun täytyy niitä esitellä varmaan silleen ihan niinku eri videolla, että se ei kuulu tähän keikkablogin juttuun. Mutta tulipahan nyt tälleen tylsistyksessä saatu oikein esitelty. Katsotaan tässä vähän myöhemmin, että jos vaikka tekisi joku miksauksen tai jotain.